No se on Teuvo taas tässä terve ja sellaista minä lähdin nyt teille kertomaan, että nyt on pirumerrassa, että tuota, tässä on käynyt nyt semmonen homma, että tuo Teuon kamera, se tippui silloin kun, muistatteko silloin kun puitiin sitä peltoa, tai sitä harra-hommaa ja sitten lähdin jatkamaan sitä puintia, niin se perkuleen kamera tippui sinne puimurin mennessä ja sinne meni kamerat pyörän alle ja ihan 1000 päreiksi koko kapistus ja ei Teuvo ole saanut kuvattua moneen päivään mitään, kun Teuvolla ei ollut silloin paljon rahaa ja kaikki meni ihan vinksin vuoksi, tai siis tavallaan ei mennyt vinksin vuoksi, kun meni vähän heikun keikunkin, että rahaa tuli ja rahaa meni. Ja sitten hommia oli ja niitä oli. Ja nytkin niitä on. Mut lähinnä siitä, että minä en ole pariin päivää päässyt kuvaamaan, niin täällä on tapahtunut aika paljon, että täällä on ensinnäkin täällä on rehua. Tää on täältä yläpellolta, oliko se nyt se ruohopelto 35, niin täällä on kuitenkin 158 000 litraa rehua on. Ja sitten täällä on olkipaaleja on, siinä on 25 kappaletta. Sitten tämmönen vesikärry tuli ostettua, oli halvalla. Vauriot 46%. Se kyllä näyttääkin siltä, että sit on johonkin ajettu päin. Ja sit mitään muuta me ostettiin toinen rattori saatiin. Täällä on tämmönen John Deeren. Siinä on vauriota 41%. Silläkin olikohan sille joku 11 7 melkein. Ihan loppuajettu paskahan tuo. No ei se on, juu. Mut sitten leikkurit on täällä, tämmönen löydettiin markkinoilta, siinä on, mitäs siellä täriset siinä? Se alkaa tärisemään toi. Sitä pelottaa Teuvo Pöttingeri, kun Teuvo menee tähän kuunin lähelle katsomaan, kattokaa. Teuvo menee tähän katsomaan, niin tuo alkaa tärisemään. Se on hyvä, että kunnioittaa isäntää. Ja mitä muuta me ollaan ostettu? No ei hirveästi. Tänne mie tein vähän noita, ei kun eihän täällä ole. Niin täällä on vehnää 41 000 ja ohraa 32 000 litraa. Ja sitten pistetään luukut kiinni, ettei sinne mene hiirulaisia. Tuolla puolella ei ole mitään eläimiä, ei ole vielä hankittu, tullaan hankkimaan kyllä. En tiedä tilataanko Suomesta asti Teuvo eläimet tänne, härkkiä tai jotain. Mut sitten täällä on tämmönen Croden paala, tää on muuten aivan karmeen kurainen, järkyttävässä kunnossa. Sitten on tuolta pusikosta löydetty kunnostettu paalikärry, toimii oikein hyvin ja toihan meillä oli silloin alakujaankin ja peräkärryt kanssa. Ja täällä on tuolla muuten siintää tuolla horisontissa, niin siellä on renki tekemässä töitä. Teuvolla on niin paljon rahaa nykyään, että tuolla on varaa palkata sitten työvoimaakin. Ja täällä on tää meidän puimuri. Ja sitten meillä on täällä ostettiin myös tämmönen mikä tää on? Pöyhin. Marko Pöyhönen. Ei kun se oli se, mikä se oli se Pöyhönen, se pirun nopea jätkä, mutta tää on Pöyhin. Toi on vielä nopeampi jätkä kuin se Pöyhönen. Ja niin, ei meillä muuta taida olla täällä. Täällä on vähän se turraa ihan pikkasen, että tehtiin noita toimeksiantoja muutama. Ja sitten miten toi raha on tullut tolleen, niin alkujaahan Teuvo omisti tämän pellon 200 000 ja tämän pellon 149 000. No ei omista enää. Että
Teuvo möi ne ja sitten Teuvo osti tämän pienemmän, kun tää oli älyttömän mäkinen pelto tää 23. Ja se ei oikein palvellut sitä, ainakaan näillä meidän traktoreilla, niin se oli aika vaikeaa, etenkin tää mettän puoleinen, se on niin jyrkkää. Ja sitten tää toinen pelto taas, mä ajattelin, että kun nämä on melkein sama hintaiset, 125 ja 140 jotain, niin tänne oli vähän vaikeampi niinku pidempi matka ajella tänne pellolle, kun tästä pääsi suoraan tästä tieltä sitten niinku pyyhkäisemään tänne, niin ostettiin sitten tää pelto. Siellä on vehnää, se pitäisi puida, mutta eihän tässä vesisateessa mitään pysty puimaan. Ja niin, ei oikein niinku pystynyt mitään tekemään. Ja sitten niin, oiskohan muuten kaupassa, ei kun siellä on joku periaatteessa vois, mutta periaatteessa ei. Että joo, mutta semmoista, että se kameran rutjake meni ihan, mitä hel. Siis, älä nyt vaan sano, että sieltä näitä viiti kyntää. Melkein pitäisi potkut antaa, mut joo. Mut sitten sen lisäksi mitä ollaan tehty, niin täältä on paalattu täällä on heinää. Nää pitäisi käydä hakemassa pois, niin me ajattelin, että otetaan tuo meidän jontikka tuolta ja käydään hakemassa nuo heinäpaalit pois tuolta pellolta, niin ne eivät sitten kastu ihan niin älyttömän paljon. Ja sitten kun me jossain vaiheessa ehitään, niin ehkä me sitten voidaan kokeilla, että jos me haetaan noita elukoitakin tuolta. Mutta otetaan tää. Tää on kyllä hyvä peli ollut. On tällä kyllä tuntejakin tullut tahkottua, mutta otetaan tuosta noin. Vähän on väärän väriset noin. Pitäis vaihella. Mut ei se nyt. Nää on siinä mielessä hyvä, että nää käy Teuvon molempiin traktoreihin nää. Ja pistetään vilkkuloiset päälle vielä. Otetaan toi meidän paalikärry tosta mukaan, niin haetaan sitten koko roska sitten samalla. Noin. Tää paalikärryhän sopii muuten tähän yhdistelmään kuin nenäpäähän. Nenä Teuvon päähän. Mut joo. Mut tää on vähän tämmöstä, kun ei ehdi kuvaamaan, tai siis ehtis kuvaamaan ja ei olisi ehtinyt, mutta kun ei ollut myöskään kameraa, niin mut nyt on uudempi ja parempi kamera ja että pitäisi tulla niinku parempaa kuvaa, niin ne väittää, mutta mie en kyllä siitä niinku tiedä sitten, että onko nyt sitten niin paljon parempaa. Otetaan tosta toi paali tuohon. Noin. Oho. Elää nyt kaada niitä paaleja sinne. Täällä oli kyllä sellaisia tilanteita silloin, kun Teuvo ajeli noita olkipaalejakin tonne, että onneksi ette nähnyt. Mut montakohan näitä tuli? Tuo on kyllä vähän isomman kokoinen. Ei kun niin justiinsa. Sieltä tuli yksi isompi paali ja sitten tuli näitä pieniä 6000 litran paaleja, mutta ei kun pistetään muuten tuohon keulaan ensimmäiset, koska jolla kävi semmonenkin tuossa, kun noita olkipaaleja mätettiin, niin kävi silleen, että se alkoi keulimaan toi paalikärry meikäläiselle, että
se vähän niinku huuti hoosianna. Ja ei, huuti mitä huuti. Mut oli kyllä lähellä, että ei kipattu sitä ympäri ämpäri. Mut nyt meillä ei periaatteessa, meillä on 159 000 rahaa. Ja me tarvittais vielä tänne meidän tilalle, niin tarvittais kylvökone. Sit me tarvittais jotain lannoituslaitteita, rikkaruohon torjuntalaitteita. Ja sitten sen jälkeen mitä muuta, niin me tarvittais noita elukoita. Ja sitten tietysti tarvitaan niiden hoitotarpeita. Tai siis lähinnä tuo apekärry, se myö tarvitaan. Monta hapaalia täällä oli täällä pellolla. Oi, nyt Teuvo, et mokaa tätä. Ei kun just sanoin, että et mokaa. Noin, jätetään se siihen. Ei. Noni, hyvä. Pistetään vähän noita liinoja kiinni, niin eivät sitten niinku karkaa ihan kaikki. Mutta onhan tässäkin kyllä jonkun verran noita paaleja. Tää on tämmönen syksyinen keli, niin ei meinaa nenäkin meinaa vetää ihan niinku suuhumuraksi, että niinku räkä lentää ja paska lentää ja tää on vähän tämmöstä semmoista aikaa, että en tiedä mitä mitä tässä sitten keksii. Montas paalia täällä nyt sitten on? Tuolla on 5, 7, 8 paalia, kun täältä tulee. Ja ajattelin, että täältä olisi tullut 10, mutta ei. Pystyisiköhän vähän työntämään alempaa paalia. Nyt kohta työnnetään peräkärryäkin. Ehkä mie sitä enää tuuppaile. Otetaan toi viimeinen paali. Tää pitäisi olla se isompi. Onks tässä joku 8000 litraa? Joo. Noin muut oli sitten 6000 litran, niin mitä siitä tulee? 6000 kertaa 7. Onko se 42 000? 50 000 litraa heinää tuli siitä. Mut sehän on ihan hyvä. 1 paali heinää, loput rehua ja soromnoa. Mites onks tää saanut nyt kaiken homman tehtyä? Ilmeisesti. Mut ei kyllä siltä näytä. Teuvon pitää itse laittaa rukkaset käteen ja lähteä töihin. Näyttää muuten pikkasen märiltä nää heinäpaalit. Pitää äkkiä saada nää tuonne katokseen. Jätetään tuohon peräkärry ja nostellaan nää tuonne nurkkaa kuivamaan. Sitten laitetaan toi iso paali tuohon vähän erilleen ja pienet sitten tuonne joo, mutta se on ilkeetä, kun se kamera vähän harmittaa kyllä. Olisi ollut niin paljon sellaista kaikkea hyvää kuvattavaa, mutta ei osaa aina avata liinojakaan. Annetaan toi liina olla vielä, niin ei sitten tuupata noita kaikkia nurilleen tuosta kärrystä.
Mitä? Ai, siellä on vielä yksi liina, mikä on kiinni. Eihän minä tuota muistanutkaan. No niin, nyt. Noin. Vielä viimeinen liina sitten auki. Noin. Vielä olisi muutama paali. Kyllä siitäkin tulee semmonen 130-140 000 litraa rehua sitten eläimille. Tosin näistähän pitää jättää vähän sen varmaan niille lampaille tai niillekin, kun nekin tarvii vissiin ruokaa. Että kyllä tätä heinää pitää saada ehdottomasti lisää. Pistetään tuo tuonne. Ei se nätisti ole siellä, mutta ei ole Teuokan nätti kyllä. Mut joo. Peruutellaan tää tää paalikärryt. Ei muuten peruuteta kaivoa sitä kuitenkaan, mutta jos saatais se tonne katokseen, niin kyllä tiedä, että meneekö ihan näiltä heittämällä. Aika hyvin. Noin, ja käydään katsomassa tää pelto. Ei sinne nyt hirveästi jäänyt, mutta on toi vähän ärsyttävää, että maksat siitä, että toinen tulee tekemään ja sit se tekee tollasta sutta. Ei varmaan tarvii enää maksaa sitten toista kertaa. Pistetään tää rakkine päälle ja pikkasen kyntöhousut jalkaa. Ostohousuthan Teuvolla on ollut aika pitkälti jo. Tai katsotaan jaksaako tää kyntää edes kunnolla tätä. Noin. Täällä on jäänyt ja samanlaiset. Vähän se kyllä. Pitäisikö meidän käydä vaihtamassa traktori? Kun minusta tuntuu, että tässä menee muuten koko päivä.
Helkutin likainen on muuten tää rutkutin. Ja aina vaan likaisemmaksi menee. Tiputetaan se siihen ja viiää tää tänne katokseen. Vaikka ei se nyt olisi ollut haitannut, vaikka se olisi jätettykin tuohon sateensuojaan, niin ei kun sateeseen, niin olisi ehkä vaikka niinku putsautunut vähän sen, mutta otetaan toi jontikka tuosta. Tää on varma peli. Iso raktori. No ei iso, mutta meille iso. Pistetään nää piikit ja etunot, ei kun etukuormaimet sivuun ja noin. Etupaino ei ole tässä, mutta en minä usko, että me sitä tarvitaan. Mutta se on kyllä vietävästi kyllä harmittaa se kameran hajoaminen, mutta ehkä tästä saitte jonkunlaisen käsityksen nyt, että mitä täällä on tapahtunut ja miksi. Ja kyllä muuten vetää vähän eri tavalla. Oi. Se on se vanha sanonta, että pistä lapsi tekemään ja tee itse perässä. Tai sitten, että itse sais kaikki tehdä. Se on just sellaista. Ei Teuon varmaan kannata tänne ketään palkata, kun joutuu olemaan lapsenvahtina tai sitten niinku tekemään ne hommat sit kuitenkin. Noin. Ja minusta tuntuu, että minun pitää vetää tuosta vielä yksi laissi tuosta äskeisen vierestä, kun ihan kun siihen olisi jäänyt vähän kyntämätöntä materiaalia. Noin. Ja nämä kynttöauratkin muuten ostettiin. Nämä maksoi muistaakseni 6 tonnia, niin tää oli kyllä semmonen ihan pakko-ostos. Onhan näillä kyllä niinku ajokilometrejä on. Mutta on näillä kyllä vielä paljon ajokilometrejä eessäkin. Tai ajotunteja.
Oi, sitten on toisella puolella on vissiin vielä vähän sen niitä. Ei niin paljon varmaan, mutta tehdään tälle, että vetään tästä ensin. Ja sitten toinen rundi vetää perään. Meikäläinen pitää tarkasti silmällä käytettyjä markkinoita, että nyt on tullut se, että tosi hyvin, että niinku tää kyntöaura, sitten tää raktori, sitten tuli, no mikä siellä nyt ahistaa, sitten tuli se vesikärry ja sitten vielä mikä tää nyt, se niittokone, se takaperhosniittokone. Ja kyllä muuten toimi yllättävän hyvin tällä traktorilla toi yhdistelmä, niittoyhdistelmä, että luulin ensin, että jäisikö se vähän hevosvoimista vajaaksi, mutta ei tässä ole jäänyt muut vajaaksi, kun toi renki pitäisi jäädä vajaaksi rahoista. Mutta ja semmoista tuli muuten mieleen tuossa, oli toi yksi jakso edellinen ja ennen kuin kamerat hajos, niin sitä vaan kirjoittelin, että että oltais niinku Englannissa. Mut eihän myö nyt Englannissa olla, kun mua ollaan Skotlannissa. Siitä tuli vähän tuolla YouTubessa tuli vähän sanomista, että nyt kohta on kiukkusia skotlantilaisia, kun vertaat englantilaisiin, mutta Teuvon mielestä ne on kaikki samanlaisia, skotlantilaiset ja englantilaiset, ja siinähän on se laiset, niin ne on kaikki samanlaisia. Niin siinäkin mielessä minä veikkaan, että muut on väärässä ja Teuvo on oikeassa. Jarkolle terveisiä, Jarkko on väärässä. Ja Wikipedia on väärässä. Sieltä ei kannata katsoa. Sieltä ei löydy muuten mitään järkevää tietoa edes Teuvosta Wikipediasta. Sitten viimeinen suitake ja sitten me ollaan niinku done tää pelto. Mene nyt. Mut joo, kahtotaan mie lähden kelloa sen verran paljon, että mie lähden kahvinkeittoon ja katsotaan, jos tuo sade tuosta loppuisi, niin päästä sitten puintihommiin. Eipäs taitetakaan, kun eihän pitää taittaa se muutenkin tuonne jonne pusikkoon. Mihinköhän myö tää laitetaan tää aura? Se voisi olla vaikka tuonne nurkkaan mennä. Tää nyt ei tarvi olla tällaisen koneeni tuolla katoksessa. Se ei haittaa, vaikka se tuossa sateessa. Se vähän puhistuu, kun se jättää tuohon. Mut joo, mie käyn haukkaamassa jotain ja nähdään kohta sitten tuolla pointtihommissa. No niin, nyt on sade on loppunut ja Teuvolla on kyllä vielä sadevaatteet päällä, kun ei tiedä, vaikka se tulisi uudestaan mutta nyt ainakin veikkaan, että se pääsee puimaan. Otetaan tuolta tuo
leikkuupöytä persiisee, tai siis kiinni. Ja kierretään täältä toista kautta, niin päässään sitten suoraan pyyhkimään sinne pellolle. Täältä takaa kautta takkaa päin, sano Jallu mummolle, ei kun siis Tuulalle. Mutta joo, periaatteessa tuohon pellon reunaankin sopisi jotain tuollaisia kasvihuoneita tai jotain, sekin olisi aika näppärä juttu. Ja tuohon kulmaa, tuo puu on vaan vähän tiellä. Noi. Avataanpa portit. Hyvä ne avautuu, onneksi avautuu näin päin, muuten olisi ollut Teuvo pulassa. Teuvo voi olla muuten pulassa siltikin. Nyt menee ehkä vähän viljaa pilalle, mutta se ei tässä meidän konkurssissa paljoa paina. Oi, avataan tää kampe. Lähdetään puijan naksuttamaan. Ja olkea pitäisi tulla. Tää on sitten vuoden viimeiset puinnit, ainakin omat puinnit. Ja sit sen jälkeenhän saadaan tääkin tulla kyntämään tää pelto ja mut joo, paljon on tapahtunut tässä ja tulee tapahtumaakin. Ja veikkaan, että seuraavassa jaksossa niin Teuvolla on täällä eläimiä ja ainakin tulee lampaita sekä vuohia ja sitten tulee nuoria lampaita ja nuoria vuohia ja sitten tulee varmaan sitä ylämaankarjaa ja Holsteinia tulee vähäsen ja niin on vähän silleen miettinyt, että tuosta voisi niinku 100 000 raapasta ihan vaan eläimiä. Että no ei nyt ihan 100 000, pitää siihen jättää vähän pientä pesämunaa. Mutta katsotaan, jos siihen vaikka 30 jäisi sitten niinku kaikkien hankintoja ja eläinten jälkeen, niin se olisi aika hyvä summa. Täällähän on muuten toinenkin portti näköjään tänne mehtään päin. Kuluukohan tähän muuten tähän tonttiin mettäytä? Ihan ehkä vähän. Veikkaan, että noi puut tossa, niin ne on meidän. Nehän vois siitä vaikka kaataakin. No, en tiedä. Mutta tää on paljon niinku tällainen tasaisempi pelto, että tässä niinku ei Teuvo-traktorit niin ei nikottele sitten paalata vedessä, mutta se on kyllä pakko sanoa, tässä on muuten aivan huono, surkea tuo sato, että en tiedä kuka tätäkin on hoitanut, että mitä se sanoo tää. Mutta eihän se sano, kun meillä ei ole mitään tietoa. Ai niin, meidän pitää muuten, sekin pitää tehdä vielä. Meidän pitäisi kannata nämä pellot vielä nyt heti tämän kyntämisen jälkeen, niin haetaan käydään vuokraamassa skanneri ja skannataan kaikki pellot, niin saadaan sitten parempi tulos satokalenterin ja kaikki, niin on sitten parempi sitten ensi suvena sitten taas täällä pistellä hommaa menemään, kun tietää, että rahaa tulee paljon enemmän kuin nyt, mutta joo. Niin, tää on tämmönen episodi ja varmaan siihen tähän sarjaan teen uuden trailerin tai sen intron, että se on nyt jostain syystä koneelta on hävinnyt se intro ja
pitää se jotenkin tähän polkasta menemään, mutta niin, näihin puheisiin, näihin kuulemisiin, niin Teuvo jatkaa täällä ja työ jatkatte siellä ja nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa. Ei muuta kuin pysykää terveinä ja elossa, niin Teuvokin yrittää. Ja terveisiä kaikille tutuille, Jallulle ja Tuulalle ja sun muille suhmureille. Mutta joo, Teuvo jatkaa täällä ja ota kanavatilaukseen ja semmoista. Mutta näkemiin. PlayStation